Tervetuloa Suomen sijoittajakansa jälleen kerran uuden sijoituskästijakson pariin ja tällä puolella meidän Siltasaari Kympin Pool podcast-studiota meikäläinen eli Kevin Van Dessel. Tervetuloa munkin puolesta. Tässä vieressä istuu Teemu Liila. Ja pöydän toisella puolella Suomen verohallinnon pääjohtaja Markku Heikura. Lämpimästi tervetuloa sijoituskästiin. Kiitos, kiitos. Ihan mielenkiintoista olla täällä. Tervetuloa munkin puolesta vieraaksi. Meillä on muutama lämpökysymys kaivettu tähän ihan alkuun. Niin, nautitko verojen maksusta? No jaa, hyvä kysymys. Kyllä mä en mä nyt sano, että mä nautin, mutta kyllä mä maksan ne sillä lailla kohtuu mielelläni. Että mä muistan mulle tarjottiin silloin 30-vuotiaana, silloin oli tämmöisiä sijoitusvakuutuksia, että saat tästä veroalennusta, se oli se myyntivalti. Mä sanoin, että jonkunhan ne pitää verotkin maksaa, ja silloin ei ollut kyllä lähimaillakaan verohallintoa, että kyllä okay. Mä olen tämän verojen maksuun ymmärtänyt, että mikä sen tarkoitus on. Joo. No. Mikä se on sun mielestä Suomen paras perhokalastuspaikka? Joo, tuo on ihan hyvä kysymys. Mä kyllä aika, no kyllä Käsivarrenjoet tietenkin on, mutta kyllä mä tuota Inarijärveä aika kovasti liputan. Se on aika hieno paikka. Mikä tekee sitten niin hyvä? Onko se maisemat vai ei tule siellä hyvin kalaa? Siellä on tilaa, siellä on yli 3000 saarta ja se on 100 kilometriä pitkä ja koko järvellä on 400 kesämökkiä. Noniin. Eli aika harvassa mennään. Sitten, miksi Suomesta saa verorikoksista suurempia tuomioita kuin monista vakavista muista rikoksista? Näinhän tulee ihan laista. Kaikki rikosseuraamukset on laissa määritelty, että tämä on niin lainlaatijan tämmöinen päätös tästä asiasta. Kyllä. Mutta se on musta tosi kiinnostavaa. Sitä joskus pohdittu sille enemmän niin semmoisessa niin eettisiin asioihin liittyvässä keskustelussa, että ehkä jotkut verorikokset, talousrikokset ei tunnu yhtä niin pahoilta sille niin moraalin näkökulmasta kuin jotkut tämmöiset vaikka henkirikokset tai jotkut vastaavat, niin se on jotenkin jännä, että sitten kuitenkin Suomessa niissä on niin tuhteja tuomioita. Joo, ne on monen munkin tuomion suhteen, niin voidaan niin tämmöisiä kysymyksiä heittää. En nyt lähde avaamaan tarkemmin, mutta ihan samanlaisia keskusteluita monen tuomion suhteen. Mutta laissahan ne määritään näin rangaistuspykälät sitten. Joo. Sulla on makea titteli tälleen niin verohallinnon pääjohtaja, se jotenkin se kuulostaa hirveän majesteettiselta, niin mitä sitten etuja pääjohtajalla on, että onko sillä jotain virka-autoa tai omaa auton kuljettajaa? No oma se on virkamatkoilla siis, tässä pääkaupunkiseudulla käyttää virka-autoa, mutta siihenpä ne edut suunnilleen jääkin sitten. Okei. Okay. Että ei mitään niin kuin erikoisetuja ole kyllä. Ei ole mitään yksityislentokonetta. eipä ole näkynyt semmoista. Että en tiedä, onko edes USA IRS:n pääjohtajalla semmoisia etuja, mutta hänellä on kyllä kaksi henkivartijaa koko ajan mukana. Että se on niin kuin aika mielenkiintoinen kuvio. Niin. Okei. Okay. Sulla oli 3, kun talutti sinut tähän studioon. Joo, kyllä. No niin, hei. Mikä on parasta Suomen verotuksessa? Jaa, mä sanoisin näin, että ainakin on henkilöasiakkaan puolella, niin kyllähän tämä on aika yksinkertaista loppujen lopuksi siinä mielessä, että jos sulla on pelkkää ansiotuloja tai suomalaisia sijoituksia, jos puhutaan sijoituskästissä nyt, niin ne tiedot tulee verohallintoon tämän meidän tiedonkeruun ekosysteemin kautta ja kyllähän se esitäytetty on aika valmis. Tämä aika usein kuulee, että eipä tarvitse tehdä mitään. Sitten toinen, mitä mä nostaisin esille, tämä on kyllä aika huikea lausunto. Mä oon kuullut sen jo aika monta kertaa tässä viimeisen puolen vuoden aikana, että Suomessa ei enää palvelua saa muualta kuin verohallinnosta. Okei, mielenkiintoista. Ja se on jo aika kova veto, ja nämä on ollut aika monet yrittäjiä, jotka on tämän sanonut. Että okei, toi on netti homma. Jos aloitettiin POSin kautta, niin mennään vähän Negan kautta, eli mikä on sitten suurin kehityskohde sun mielestä Suomen verotuksessa? No jos ei mennä veropolitiikan puolelle, vaan mennään ehkä niin kuin enemmän verohallintoon, niin kyllä mä näkisin, että noiden niin kuin yrittäjien, nimenomaan pienten yrittäjien palvelua meidän pitää niin kuin parantaa ja helpottaa sitä. Että se on selvästi. Se oli vähän tuommoinen havainto silloin, kun mä aloittelin, niin, että kuinka paljon pieniä yrityksiä Suomessa on ja kuin merkityksellisiä on kuitenkin veronmaksajina. Ja. Mehän oltiin keskitytty aika pitkälti suuriin yrityksiin ja ne pienet jäi vähän sillain niin varjoon, mutta ja niitähän on ihan huikea määrä. Niitä on 93% koko yrityskannasta, että siinä mä näkisin, että on niin paljon parannettavaa kyllä. Okei. Okay.
Sitten viimeinen lämpökysymys. Mekin koitetaan aina TikTokissa ja podcast-alustoilla niin kuin yritetään viestiä jotain järkevää ihmisille. Ja mä oon tykännyt tosi paljon teidän tästä TikTok-gameistä. Aaro voi kaivaa sieltä itse asiassa verohallinnon. Tota, vähän esimerkkejä viestinnästi saadaan sieltä. Nyt kyllä, voidaan laittaa live samalla yleisöllekin, jos näkyy siellä. Niin voidaan katsoa tämä ekana ja sitten sanoa mielipiteet. Joo, katsotaan eka tämä ja sitten mä kysyn vielä yhden kysymyksen. Noniin. Vähän ehkä rennompaa settiä teilläkin TikTokissa ja siitä on tullut aika paljon positiivista ja myös negatiivista palautetta. Mä oon itse debatoinut Twitterissä kanssa joskus, että mun mielestä se on hyvä viesti tai joidenkin mielestä ehkä ei. Niin mikä teidän tavoite tässä taustalla on? Joo, tuota, käytännössähän, jos mietitään tätä niin kuin mediaympäristöä tänä päivänä, niin valitettavasti kaikki ei enää mene puoli yhdeksän uutisia Yleltä katsoa, tässä on niin kuin todella hajaantunut. Ja me havaittiin tämä silloin ei ollut vielä sosiaalisessa mediassa oikeastaan kuin Facebook. Niin silloin havaittiin, että sinne rupesi syntyä tämmöisiä keskusteluryhmiä, jotka neuvoi veroasioissa ja valitettavasti aika usein neuvoi väärin. Okei. Okay. Ja sehän rupesi niin kuin näkyä meillä sitten sillä lailla, että tuota, ihmiset ei oikein osannut verotushommaa. Ja silloin me lähdettiin niin kuin siihen liikkeelle, että meidän on pakko mennä niihin kanaviin, missä meidän asiakkaat on ja ihmiset on. Ja päätettiin lähteä tähän niin kuin sosiaalisen median kanaviin mukaan. Ja sen jälkeen nämä kanavathan on niin kuin räjähtänyt käsiin, niitä on tullut valtava määrä. Että me yritetään olla siellä, missä ihmisetkin on ja nostaa sitä oikein toimimista ja mihin veroja, mitä varten veroja kerätään, niin sitä näkyviä. Nämä keinot, mitä tässä on, niin sun pitää saada huomiota. Totta kai. Se ei auta, jos siellä meikäläinen lukee jotain verolakia. Niin tuota, se on se, miten sä saat niinku huomiota ja sitten yritetään niinku joka paikkaan niinku tuoda sitä verotuksen niinku oikein toimimista. Ja. Koska meidän kannalta niin se tärkeä asia on se, että ihmiset osaisivat toimia oikein ja oikea-aikaisesti. Se on niin tärkeä juttu ja sitä me yritetään tällä sosiaalisen median kanavalla viedä sitä tietoa. Toki työnantaja kuva on sitten toinen. Niin, niin. Toinen. Pureeko tuommoinen huumori suhun? Sä kuitenkaan ihan niin TikTok-sukupolvella. No ei ole. Sanotaan näin, että kyllä mä joskus kauhulla katselen näitä meidän viestinnän tekemisiä, mutta yleensä ne on aika hyvin niin ajan hermolla. Joo. Tämä aika harvoin menee niin ihan vikaan tuossa. Tosi, no täälläkin on vajaa 6000 tykkäystä ja muistaakseni aika paljon olette seuraajia kerännyt, että kyllä se on mennyt perille ne vinkit siellä. Kyllä. Mutta nyt lämpökysymykset oli siinä ja nyt aletaan pureutua vielä syvemmin veroihin, mutta sitä ennen ihan lyhyt kaupallinen tiedote, nimittäin Aarni kellot ja meikäläisellä tuttuun tapaan Aarnin XO-Eben kello kädessä ja mitä Kevin sulta löytyy? Meikäläisellä on Loihi-Eben kello ja me huomattiin, että sulle Markku on Aarnin kelloa jostain kumman syystä, en tiedä miksi, niin me ajateltiin, että me voidaan korjata se tilanne ja lahjoittaa sulle Aarnin Loihi-Eben puukello, puu- ja nahkarannekello. Pitää katsoa se verotusarvo sitten. Niin, yli ja vielä sijoituskästin kangaskassi. Noniin, kiitoksia. Ja sille, että voi katsoa verotusarvoa, koska se on mittaamattoman arvokas. No niin, näin on. Sä oot neljäs ihminen, maapallossa, kenellä on sijoituskästin kangaskassi, jos meidän tiimi ei lasketa. Että se on niin kuin aika arvokas setti. Mä voin tuosta mun kellosta sanoa, että ja ainoa valintaperiste oli akun kesto, kun mä tämän valitsin. Pitää kestää viikon lataamatta. Okei, no niin. Joo, kätevää. Mutta siirrytään nyt niin kuin vähän verohallinnon toimintaan. Ja tähän väliin pitää muistuttaa, että kaikki, ketkä haluaa Aarnin kellot itselleen, tai Aarnin laukut, tai Aarnin aurinkolasit, niin käyttäkää koodia sijoitus 15, koska ette te halua maksaa täyttä hintaa. Ottakaa -15 pois, 15% alennus kaikille. Kaikista Aarni-tuotteista koodilla sijoitus 15. Joo, hyvä, että Teemu muistiton. Ja kiitos. Nyt kun ollaan saatu alennukset meidän kuuntelijoille, niin voidaan siirtyä verohallinnon toimintaan ja sitten myös niinku ehkä verotuksen silleen nykytilaan ja tulevaisuuteen. Sä oot ollut verohallinnon alun perin niinku tietohallintojohtajana vuodesta 2009 alkaen, niin sitten siirryt pääjohtajan rooliin 2019. Ja nyt sä vähän niinku näet sen Lafkan toimintaa tosi hyvin ylhäältä päin.
Niin onko sun mielestä Suomen verohallinto hyvin johdettu ja tehokas organisaatio? Tuo on vähän semmoinen kysymys pääjohtajalle, aika oman tunnon kysymys, mutta niin. Jotenkin tekisi mieli kysyä, että miten te määrittelitte tehokkuuden, mutta ei mennä siihen keskusteluun. Jos me tietenkin katsotaan, tämä saattaa kuulostaa kiertelyltä ja kaartelulta, mutta vähän taustatusta, että meillä on tosi paljon lakisääteisiä tehtäviä, jotka laki määrittelee, että mitä meidän pitää tehdä, joita voitaisiin tehdä ehkä tehokkaammin ja automaattisemminkin, jos se olisi mahdollista, mutta lainsäädännöstä tulee niin kuin aika suoraan menettelyt. Mutta jos me katsotaan, miten erilaisilla OECD esimerkiksi tutkimusmittareilla, niin kyllä me siinä sakissa aika hyvin pärjätään. Toki niitä tulokulmia on varsin useita. Että jos esimerkiksi saa katsoa, että paljon me kerätään veroja per verohallintolainen, niin norjalaisille me hävitään aina, kun niillä on sattumalta ne öljytulot. Yeah. Eli tämä on vaan, että mitä se mittaa tyyppisesti. Mutta kyllä me tietyllä alueella mä sanoisin jopa, että me ollaan niin tosi hyvässä kunnossa, mutta jos keskiarvoa sanoo, niin ehkä hyvä parantamista aina on. Ja kyllä. Siinä sitten tietenkin tulee tämmöiset automaatiolait, tekoälyn käytöt, tämmöiset asiat sitten vähän vastaa, että mitä me pystytään tekemään. Että kyllä täytyy sanoa, että henkilökohtaisesti joskus vähän harmittaa se, että me joudutaan tekemään asioita vähän tehottomammin kuin mitä me oikeasti pystyttäisiin ihan lainsäädännön takia. Kyllä. No kun mä just mietin, että kun puhuttiin ennen kuin alettiin nauhoittaa, lyötiin rekki päälle, että sä oot ollut, mitä sä olit ollut Sinner Bygoffilla ja tämmöisissä niin kuin yksityisissä yrityksissä ja siellähän ainakin toimintaa yritetään tehdä niin tehokkaasti kuin mahdollista, että sieltä sitten voi niin kuin hyvä tavallaan peilata siihen niin kuin yksityispuolen niin kuin yritystoimintaa ja sitten verohallintoa, että jos sä niin kuin peilaat sinne, niin suhteessa niihin yrityksiin, missä oot ollut, niin tuntuuko se niin kuin sille, että siellä on homma hanskas verohallinnossa? Kyllä mä oon yritetty sitä viedä niin kuin pitkälle ja semmoiseen ajattelumalliin, että pidetään itse huolta siitä, että ollaan tehokkaat, ettei kenenkään tarvitse ulkoa päin tulla huuteleen. Mutta joo, niin kuin mä sanoin, niin aika paljon lainsäädännössä asioita, joita me ei niin kuin voida niin kuin tehdä. Otetaan nyt esimerkiksi, meille tulee 2,7 miljoonaa puhelua vuodessa. Joo. Ja ne ei tule sillä lailla tasaisesti, että se vaihteluväli on 12 000 puhelua päivässä versus 30 000 puhelua päivässä. Ja miten me pystyttäisiin siihen piikkiin vaikuttaa, siihen kysyntäpiikkiin? No esimerkiksi yksi tapaus, mitä yksityiset tekee, niin palkataan tämmöistä ulkopuolista työvoimaa. Mutta me ei voi, koska se viranomaispäätös on tehtävä virkamieskunnalla. Joo. Sitten sulla on niin kuin kaksi vaihtoehtoa, että sä otat niin kuin pikkusen liikaa väkeä, että sä voit vastata niihin piikkeihin, tai sitten sä lähdet siitä, että sä et palvele silloin, kun ne piikit on. Ja tämmöisiä me joudutaan niin kuin päivittäin. Yksi esimerkki, näinkin hölmö asia, että silloin aikanaan, nyt tämä ongelma alkaa olla ohi, niin meille tuli 1,5 miljoonaa kirjekuorta silloin veronpalautusaikana. Okay. Niin Posti Oyjin kanssa, kun ne skannataan kaikki ja digitoidaan, että saadaan ne tuonne järjestelmiin sisään, niin oltaisiin pystytty niin kuin halvemmalla ja tehokkaammin aukaisee ne kirjekuoret Virossa. Okay. Tässä olisi käytetty ne laatikot Virossa, aukastu sieltä, tuotu takaisin ja skannattu täällä. Lain mukaan ei voida viedä, koska se pitää se tehtävä, se on virkavastuulla olevaa tehtävä, se pitää tehdä Suomen virkalain alaisuudessa, sitä ei saa viedä rajojen ulkopuolelle. Meillä on aika paljon tämmöisiä asioita, joita yrityksillä ei koske sitten lainsäädäntö, joka tekee niin kuin haastetta tähän hommaan. Tuossa varmaan teille motivaatio viedä ihmisiä sinne digipuolelle, että niitä voi tehdä niin kuin itseohjautuvasti. Kyllä, se on tavoite, mutta tämä on vain niin kuin esimerkki. Että joo, kyllä. Tällainen ulkoistaminen, kysyntäpiikkien tasaaminen, niin jos on virkavastuulla tehtävää työtä, niin et voi tehdä muuten kuin omalla väellä. Eikö se muuten oletuksella kaikki verokortit sun muuttuu kirjeitse, mutta teillä ehkä saattaa olla joku, että sen voi tavallaan peruuttaa, että se ei tule? No se on itse asiassa, tästä on nyt mun mainoksen paikka. Eli joo, no niin, hyvä. Sä voit mennä omaan veroon nykyään ja siellä ottaa Suomi.fi-palvelut käyttöön, Suomi.fi-palvelu ja täppä päälle, että et halua enää paperia viranomaiselta, niin siihen loppukirjeiden tulo. Toi on loistava. Se on tosi hyvä. Saisiko tätä tehdä toisinpäin? Olisiko teillä mahdollisuutta tehdä, että jos sä haluat kirjeen, niin pitää mennä laittaa täppä vai onko se sitten taas, että ei voi olettaa, että kaikki tekee digissä näin? Tätä me yritetään nyt tulevalle hallitukselle ehdottaa, että tulisi tämmöinen digitaalisuus oletuksena. Eli se toimisi juuri näinpä, että jos sä haluat paperia, sun pitää tehdä jotain ja oletuksena sä saat digitaalisena, koska me ollaan huomattu se, että ei ihmiset, siellä on vaan 1 miljoona käyttäjää tällä hetkellä siellä Suomi.fi:ssä.
niin se on, ei ihmiset mene sinne, koska se kirja on niin helppo. Mm. Se vaan, jokainen kirje maksaa lähetys euron kappale, jokainen vastaanotto maksaa euron, että siitä voitte niinku päätellä, että mitä se sitten niinku taas verona pitää kerätä lisää. No isot kulut ja myös ympäristöhaittoja. Kyllä se on, ja siellä on, mä en muista kuinka monta kymmentä rekka-autoa, siellä ajelee pelkästään näitä veroilmoituksia tuolla maailmalla tällä hetkellä. Kyllä. Yksi sellainen tärkeä asia, miten te voitte parantaa sitä teidän tehokkuutta, on tietysti te valvotte, että veroja maksetaan tehokkaasti, eli kaikki verot maksettaisiin, ja teidän valvonnan mukaan vajaa 400 miljoonaa euroa jäi maksamatta esimerkiksi vuonna 2021, niin mihin te nimenomaan keskitytte tässä valvonnassa, miten tuollainen toimii? Niin mä voin sanoa, että tuo luku on vähän karumpi. Me saatiin kerättyä viime vuonna 534 miljoonaa euroa semmoisia veroja, joita ei ilmoitettu, mutta todellisuudessa tuo luku pyörii niin kuin useita miljardeja. Okei. Elikkä se on se, me puhutaan verovajeesta. Ja se, mihin me keskitytään, niin ensinnäkin täytyy heti alkuun sanoa, että meidän kannaltahan se, että me saadaan niin kuin tällä tavalla kerättyä ilmoittamatta jääneitä veroja, ei ole välttämättä se niin kuin paras juttu. Ei me niin kuin haluta, että ihmiset jää kiinni ja niille tulee näitä rangaistuksia, vaan mehän haluttaisiin, että ihmiset osaa maksaa ja maksaa veronsa oikein. Mutta kun me tiedetään, että kaikki ei toimi, niin meillä on tämä valvonta. Ja se perustuu tämmöiseen riskiperusteiseen malliin. Okei. Okay. Eli me kaikki toimialat ollaan niin kuin mietitty niiden veroriski ja niiden tämmöinen suuruus. Eli että kuinka paljon siinä liikkuu niin kuin miljoonia Suomessa. Mitä se veroriski tarkoittaa? Se veroriskisyys tarkoittaa sitä, että tietyillä toimialoilla on jää enemmän maksamatta veroja. Sanotaan näin, että esimerkiksi rakennustoimiala on semmoinen, jossa on riski suurempi kuin jossakin muualla, vaikka pankkitoimialalla, niin pankkitoimiala on aika pieni riskinen siinä mielessä, niin katsotaan se veroriski, sen niin kuin suuruus, ja siitä lasketaan niin kuin pisteytys yhteen, ja sitten ne, joilla on suurempi pisteytys, niitä me lähdetään niin kuin valvoon. Toki se pitää sanoa, että mitään osa-aluetta ei jätetä ilman valvontaa, että kaikkia valvotaan, mutta näihin kohdistetaan ne valvontatoimet, jos se riskikerro on jo suurin. Mä en pysty valitettavasti virkani puolesta sanoa, että mitkä on niitä kaikista riskisimpiä alueita, mutta siellä on ihan, ja tähän perustuu tämmöiseen meidän ilmiön seurantaan, puhutaan semmoisesta, eli meillä on tietty joukko tuolla niin kuin henkilöitä, jotka kerää dataa ja miettii, että mitä ilmiöitä tulee, mikä niiden riski on. Otetaan nyt tämä teidän lemmikkialue kryptovaluutat, niin se on ollut viime vuosina semmoinen erityisen tarkkailun kohde, että mitä siellä liikkuu. Niin, tähän liittyen niin kuin ehkä varmaan monen kuulijan näkökulmasta sellainen mielenkiintoinen kysymys, ja mitä itsekin on pohtinut. Ehkä jopa vähän voi joillekin olla jopa sellainen pelottava ajatus, että jos on kova tekijätyyppi ja on yritystä ja sijoittaa ja käy vaikka palkkatöissä ja saa opintotuet ja muut, niin mä veikkaan, että voi olla, että jopa suurimmalla osalla jossain kohtaa sit jää joku vero ilmoittamatta, tarkistamatta. Mä veikkaan, että aika iso osa jättää lukematta sen niin kuin esitäytetyn veroilmoituksen, niin minkälaisia sit, onko yksityishenkilöille jotain seurauksia, jos tällaisia pikkusia menee sieltä täältä ohi, ettei huomaa korjailla? Kyllä siellä niin kuin veroilmoittamista, niin seuraamusmaksuja ja myöhästymismaksuja. Siinä on tietenkin rajoja sitten niin törkeitä ja niin edespäin. Niin. Mutta yksi asia, mitä me tietenkin pyritään tekemään, niin kuin tämä neuvonta on meillä sitten yksi hyvin tärkeä toiminta-alue, että me yritetään löytää näitä riskisiä toimijoita, joita me sitten ohjeistetaan. Esimerkiksi kryptosijoittajille laitettiin niin viestiä eri kanavia pitkin, että muista ilmoittaa ne sijoitus. Ja yksi merkittävä ryhmä on uudet aloittavat yritykset. Mm. Ja niin kuin vaikka sijoituskästi, niin me perustettiin tammikuussa osakeyhtiötä ympärille. Koska silloin kun on uusi yritys, se päähuomio on siinä niin kuin liiketoiminnan pyörittämässä. Ei silloin tule mieleen, että pitäisi veroilmoitukset tehdä ja maksaa alvin, niin me pyritään olemaan yhteyksiä. En tiedä, onko tullut teille esimerkiksi kirje, että muistakaa maksaa alvinne ja muistakaa. Onkohan meidän kirjanpitäjä teillä on kirjanpitäjä, joo. Se on hyvä, jos on kirjanpitäjä, ne yleensä hoitaa. Mutta sitten on tahoja, joille kirjanpitäjä, niin niitä me erityisesti yritetään neuvoa. Ja tässä on semmoinen taustalla, että me tietenkin halutaan, että se ei mistään tämmöistä vähän niin kuin hölmöilystä mene se yrityskonkurssi. Että muistaisi maksaa ne
viranomaissuoritteessa ja hoitaa sen bisneksensä sitten sillä, että siitä tulee iso yritys ja maksaa paljon veroja. Jollakin yksityishenkilölle se on kuitenkin ehkä muistutus ja korko, eikä mitään sen vakavampaa sitten, jos joku unohtaa vuoden verran. Joo, ei se, ne on okei, kyllähän ne kirpasee, jos jää ilmoittamatta, niin saattaa olla, että se on se muistutusmaksu isompi kuin se itse veroseuraamus, mutta ei me nyt puhuta mistään isoista summista. Sitten kun ruvetaan menee ihan verovälttelyn puolelle, niin sitten on niinku eri asiat puolissa. Mutta esimerkiksi jos sitten on taas veronmaksussa vaikeuksia, niin meidän kanssahan voi sopia tämmöisen maksuaikataulun. Joo. Tänään taisi olla lehdessä viimeksi tästä perintöveroista, että ne aiheuttaa monelle aika suuria ongelmia, niin niissä voi sitten sopia maksuaikataulun. Kyllä. Mainitsit jo, että vähän keskitytte enemmän sitten jollekin tietyille aloille siinä, kun te seuraatte tätä, että kaikki maksaisi ne veronsa, niin mitä muita tällaisia, niin kuin, tai mitä niin kuin kehitysmahdollisuuksia teillä vielä on sitten tässä toiminnassa, että tavallaan saataisiin nyt ihmiset oikeasti maksaa, yritykset maksaa niitä veroja? No jos katsoo tämän niin kuin henkilöverotuksen puolen, niin silloin kun sä mitä sä kuvasit, jos sä toimit niin kuin suomalaisten yritysten kanssa, oot töissä siellä täällä ja suomalainen taustalla, niin silloin se yleensä hoituu aika lailla automaattisesti. Ne työnantajat ilmoittaa sen tulon ja sitä kautta ne verot tulee maksettua. Sitten kun sä siirryt semmoiselle alueelle, että se on joku ulkomainen toimija, niin sittenhän me ei niistä tietoja saada. Että kyllä tämä niin kuin semmoinen merkittävä asia, mitä me yritetään tunnistaa näitä uusia ilmiöitä, ja sitten se tiedonsaanti on niin kuin keskeinen asia. Että ensinnäkin, että paljon siellä on pöhinää, kannattaako meidän lähteä sinne valvomaan, ja sitten mikä on se yleinen niin kuin toimintatapa. Että silloin ennen koronaa muun muassa Airbnb toi asuntovuokraus oli aika suosittua, erityisesti tuolla pohjoisessa. Ja aika monella jäi ilmoittamatta ne vuokratulot, niin sinnehän me laitettiin niin kuin neuvontaa, lehtijuttuja, kaikkea, että muistakaa maksaa näistä verot. Ja sittenhän me tietenkin valvottiinkin niitä. Okei. Jos miettii, että niin kuin mainittiin, että sulla on niin kuin tausta ollut alun perin verohallinnosta tietohallintajohdon puolella, ja musta tuntuu, että mä oon ymmärtänyt jotenkin, että sä oot vienyt semmoista niin kuin digitalisointia, se on vähän niin kuin se sun kontribuutio ollut osittain myös niin kuin verohallintoa. Niin millaista potentiaalia niin kuin digitalisaatiossa ja ehkä eniten pinnalla olevassa niin kuin tekoälyssä on verohallinnon toiminnan ja valvonnan tehostamiseen? Mainittiin toi puheluiden vähentäminen digitalisaation kautta, mutta siinä on varmaan ihan huikeat potentiaalia. Tässä on itse asiassa oikeastaan kaksi täysin niin kuin erilaista kehityssuuntaa. Että jos lähdetään siitä, että mikä olisi semmoinen niin sanotusti lopullinen tavoite, jos semmoista voi sanoa, niin niin kuin mä sanoin, tämä henkilöverotuspuolella ollaan jo varsin pitkällä, eli jos saat tuloa jostakin yritykseltä, se yritys ilmoittaa meille tiedot ja sen mukaan sitten verotkin on maksettu ja me vaan tarkistetaan se tieto. Mutta yrityspuolella, niin jos katsotaan, tämä voi yrittäjistä kuulostaa niin kuin karulta, mutta jos ne liiketoimintatapahtumat, tässä mä puhun niin kuin tilauksesta, laskusta, lähetteestä, jos ne on jo sähköisiä eli digitaalisia, meidän tavoite olisi kehittää semmoinen niin kuin ekosysteemi, että silloin kun yritysten välillä liikkuu tämä tieto, niin siitä niin se osuus, mikä kuuluu niin kuin verohallinnolle tai muille viranomaisille, niin me saataisiin se niin kuin siitä sanomasta automaattisesti irti. Okay. Jolloin sun ei pääsisi veroilmoittamisesta eroon. Me voitaisiin joillekin yrityksille jopa tuottaa esitäytetty alvi-ilmoitus tai yritysveroilmoitus. Toki se pitää tarkistaa ja katsoa kaikki vähennykset ynnä muut sieltä. Mutta me pystyttäisiin automatisoimaan tuo yritysten veropuoli samanlaiseksi kuin henkilöverotus. Joo. Mutta kaksi asiaa se vaatii. Miten me ratkaistaan tämä pienten yritysten niin kuin tämä digitalisaatio, että heillä olisi oikeasti niin kuin vaikka kännykässä tämmöinen sovellus, jolla sä hoidat laskut ja vastaanotot ja maksut. Koska nämä suurimmaksi osaksi on jo digitaalista. Sitten tämä on niin kuin tämmöinen visio-tyyppinen juttu. Että silloin se olisi niin kuin helppoa ja se olisi reaaliaikaista. Ja siinä tulisi semmoinen niin kuin win-win-tilanne, että jos teillä jäisi esimerkiksi verot maksamatta, niin me huomattaisiin se suunnilleen seuraavassa kuukaudessa. Voitaisiin olla teihin yhteydessä, että hei, nyt näyttää näiden tietojen perusteella, että teillä on alvit tilittämättä, että hei, tsekkaatte kohta. Niin se hoitus siinä, eikä tarvitsisi vuoden päästä ruveta katselemaan, että tuliko teillä jotain ongelmia.
Silloin ei tulisi tätä tilannetta, että joutuu jäljestä päin korjaan tilanteen. Me voitaisiin neuvoa. Sitten tämä tekoäly on taas, siinä on taas kaksi puolta, että tähän laki kieltää sen käytön tällä hetkellä niin okay. asiakasrajapinnassa, että Suomen laki ei salli sitä, mutta se mitä me pystytään tekemään, niin käyttää sisällä tämmöisenä assistenttina sitä. Eli verovirkailija voi tekoälyltä kysyä, saadaan neuvoja, mutta se päätösana pitää tehdä virkailija. Mutta jos me voitaisiin niin kuin asiakasrajapinnassa käyttää tämmöistä tekoälyä, niin sehän suurimmaksi osaksi korvaisi tämän puhelutarpeen, niin kuin mä sanoin, 2,7 miljoonaa puhelua, niin suuri osa, mä sanoin sitten 80% niistä hoitus tekoälyllä. Ai niin kuin nyt jo? Nyt jo. Okei. Okay. Jos saataisiin käyttää. Niin miten se olisi, olisiko se niin kuin tällainen chatti, joka sitten toimisi tekoälyllä vai niin kuin, mikä se konkreettisesti? Mehän käytetään jo nyt chatbottia ja ne luvut on vielä kasvussa. Muistaakseni semmoinen 500,000 tapausta hoidettiin viime vuonna chatbotilla. Mutta chatbot on vähän niin kuin, se on sillä lailla, sulla pitää olla nopeat sormet, niin. Kun sä oot asiakkaana. Että se, jos sä pystyttäisiin tämmöisen puhesyntetisaattoriin kytkeen, niin silloin alettaisiin olla niin kuin oikealla niin. Asialla. Niin. Ja jos sä mietit, kuin hyviä nämä puhetunnistusjärjestelmät on tänä päivänä, niin ei se olisi mikään niin kuin temppu. Temppu. Että mä esimerkiksi vaimolla on tämmöinen firma-autoetu, niin siinä on sitten puheohjaukset ja kaikkia yllättävän hyvin ja toimii. Mulla olisi, Markku, tämmöinen niin kuin unelma, joka on se, että mä voin vaan niin kuin elää mun elämää, enkä miettiä mitään tämmöisiä niin kuin julkisten palveluiden maksuja. Jos miettii just niinku veroa ja sitten näitä just niinku yritykseen liittyy kaikkia PRH-juttuja sun muita ja sitten me ollaan opiskelijoita, niin siinä on mukana vielä Kela ja mitä näitä ei tarvitsisi miettiä, kaikki lähtisi vaan automaattisesti ne maksut oikein laskettuna mun tililtä itsestään silloin, kun niiden pitää ajallaan. Mutta onko tämä mun unelma ihan utopia vai onko tämä tulevaisuutta? Ei tämä on itse asiassa aika lähellä jo. Mutta siinä on tietenkin lainsäädäntöesteitä siinä mielessä, että otetaan esimerkiksi tämä ennakkopidätysprosentti, eli veroprosentti. Niin. Nyt jos sä mietit sitä, niin meillä on tämmöinen järjestelmä kuin tulorekisteri. Tulorekisteriin tulee 5 päivän sisällä tieto siitä, mitä sä oot niinku tienannut siitä palkanmaksusta tai tulosaannista. Niin nythän me pystyttäisiin verohallintona ennustaa siitä tulorekisteritiedosta, että miten sun tulot kehittyy. Kaikillehän se ei tietenkään osu, mutta suurimmalle osalle, miten sun tulot kehittyy tänä vuonna. Ja korjata sitä ennakkopidätysprosenttia sillä, että ei tulisi mätkyjä eikä et saa palautusta. Ja. Mutta tämä on lailla kielletty. Se on niin sanotusti viranomaisaloitteinen muutos ja sitä ei laki salli tällä hetkellä. Ja nyt se pitää tapahtua sillä, että sä itse, meidän pitää joko ilmoittaa sulle, että sulla menee veroprosentti ylitkäyppä sen muuttamassa. Yeah. Että tämä vaatii myös laidasäännöntä muutoksia, mutta teknisestihan tämä on jo ihan täysin olemassa. Yksi siellä semmoinen aika iso haaste on tämä GDPR, eli tietosuoja-asetus. Se tulee aika monessa kohti niin sanotusti silmille, että tämä sun toive toteutus, että siihen pitäisi sitten saada lainsäädäntöä ja tietosuoja-asetukseen, että viranomaiset saisi käyttää näitä tietoja. Niin. Aika moni ei kyllä halua tämmöistä. Mutta se olisi kiva, että se olisi mahdollista. Se on täysin mahdollista ja niin mä sanon, että kaikki tekniikka on olemassa jo. Ei tarvitse mitään uutta teknologiaa tässä kehittää. Kyllä. Joo. Onko olemassa verotuksen mallimaata, josta Suomi voisi ottaa oppia? No sanotaan näin, että näitä tämmöisiä referenssimaita, mitä me koko ajan niin kuin seurataan ja tarkkaillaan ja tehdään yhteistyötä, on tietenkin muut Pohjoismaat ja Uusi-Seelanti, Australia. Ja sitten on joillakin alueilla on sitten esimerkiksi analytiikassa ja tämmöisessä forensiikassa niin UK. Ja sitten tulee semmoisia yllättäviä maita kuin Meksiko esimerkiksi, jossa on aika edistyksellinen se osuus, mitä ne kerää. Mutta siellähän taas tämä verokertymä, niin kuin kattavuus on aika pieni. Että. Onko ne tällaisia tiettyjä osa-alueita vai ihan kokonaisuus, mikä näissä Uusi-Seelanti on varsin pitkällä sanotaan, että me aina opimme toisiltamme, että me kehitetään jotain ja Uusi-Seelanti kattoo ja sitten taas toisinpäin. Että kyllä nämä aika tasan nykyään menee. Tietenkin tämä verosysteemi siinä mielessä, että muut maathan keskittyy hyvin pitkälti tuohon alviin. Ja meillä on sitten niin kuin enemmän kokonaisvaltainen tämä verotus. Okei. Lähdetään pohtimaan nyt vielä vähän niin kuin
nykytilasta silleen tulevaisuuteen, ja tässä tuli jo niin kuin digitalisaation ja näihin prosesseihin liittyen, että mihin suuntaan, mutta jos mietitään niin kuin Suomen verotusta, niin mihin suuntaan sä haluaisit nähdä, että Suomen verotus niin kuin etenisi? No jos tässä saisi niin kuin toivoa joulupukilta. Se on just nyt se kysymys. Mä sanoisin näin, että se pitää, niin kuin, mä tiedän, että tämä on ihan turha toive, mutta kerran kysyit, niin se pitäisi aika paljon yksinkertaistaa tämä, että nythän meillä menee niin kuin verotus sillai sekaisin, että verotuksenhan pitäisi olla näin verohallinnon mielestä se tulokertymä valtiolle. Mm. Mutta nyt jos katsotaan sitä verotusta, niin siellä on tämmöistä kaiken maailman, voidaan katsoa niin kuin tueksi liittyviäkin asioita, on erilaisia vähennyksiä ja tämän tyyppisiä, jotka sitten tekee tosi monimutkaiseksi tämä verotusjärjestelmä. Ja silloin kun se menee monimutkaiseksi, niin silloin taas sitä ei oikein ymmärretä, ei niin kuin ymmärretä, mistä tämmöinen niin kuin verokanta johtuu tai miksi multa on viety tämmöinen maksu. Eli jos se olisi niin kuin yksinkertaisempi, niin se olisi helpompi ymmärtää ja se oikein toimiminen osuisi paremmin. Mutta mä vaan pahoin pelkään, että tämä suunta on just toiseen suuntaan, että koska esimerkiksi EU-alueella niin tämmöisten tukien, yritystukien niin kuin määrä pyritään rajoittaa, niin sitten tätä tavallaan tukimallia viedään enemmän niin kuin verotuksen suuntaan. Okay. Ja, kyllä. Ja tietenkin sitten tämä toive, tämä on nyt ihan henkilökohtainen toive, että työn tekeminen pitäisi olla aina kannattavaa. Että se pitäisi niinku huolehtia, että se verotus ei niinku estä sitä, että aina kannattaa ottaa työtä vastaan. Kyllä. Nyt on hallitus, vaikuttaa siltä, että tulee muuttua porvarihallitukseksi. Ei ole pakko mitään poliittisia näkemyksiä antaa, mutta saatko vähän ennakoida, että millaisia muutoksia mahdollisesti niinku veroihin tällä niinku hallituksen muuttumisella tulee olemaan? Vaikea. Hävytän tästä spekulointia, saa harjoittaa täällä. Tosi vaikea sanoa, että enpä haluaisi olla Orpon housuissa tällä hetkellä. Ne lupaukset, mitä on annettu, niin kyllä siinä tuppaa olemaan sillä, että kun sä sitten menet siihen käytännössä toteuttaa, niin se on aika monimutkainen tuo meidän kokonaissysteemi siinä. Että jos sä jostakin niin alennat, niin sitten pitää valtion tulot taata, et halua ottaa velkaa, niin sitten se on väistämättä jostakin päästä nousee. Tai sitten se on edessä niin tämän julkisen palveluiden niin tason lasku. Tässä tämä yhtälö on, että ei siinä paljon muita kikkoja ole sitten. Niin, lyhyellä aikavälillä varsinkin, niin väistämättä niin kuin jostain on pois. Joo, näin. Sitten niin pitkällä aikavälillähän se olisi tietysti erilaisetkin muutokset olisi mahdollisia, niin negatiivisia kuin positiivisia. Silloin kun työllisyysaste on korkea, niin tietenkin se helpottaa tilannetta aina, mutta jos se ei ole, niin palveluiden määrästähän se on kiinni sitten ihan ja tasosta. Kyllä. Ei ole helppoa pestiä, ja tuossa me Teemun kanssa puhutaan usein, että politiikka on silleen, ehkä ihfata edes kuinka vaikea kokonaisuus se on, että sulla on se niinku talouspoliittinen puoli, joka on itsessäänkin niinku valtavan kompleksi kokonaisuus, ja sitten se pitää yhdistää niinku muihin ulkopolitiikkaan ja turvallisuuspolitiikkaan ja ympäristöpolitiikkaan, miten sä hallitset näitä kokonaisuuksia. Niin. Neljän vuoden jaksoissa. Ja neljän vuoden jaksoissa, just. Se, että sut valitaan, niin sun pitää olla kansan suosiossa, ja kansan suosio ei välttämättä aina saa järkevimmillä päätöksillä. Ei, sekin voi vielä olla haaste. Sitten se neljä vuotta, kun teet kovia päätöksiä, niin oot varma, että et ole seuraavassa hallituksessa. Niin, just näin. Ja sitten sen jälkeen neljän vuoden päästä tulee uudellaan hallitus, ja taas tehdään täyskäännös, se on semmoista niin kuin houtlausuopaa. Tämä on todennäköistä, että tämmöisiä niin kuin erilaisia ohjaavia veroja tulee, niin kuin nämä ympäristöverot. Ja sitten toisaalta taas näitä tukipuolia, että tuetaan uusiutuvaa energiaveroratkaisulla, niin näitä on jo nähty tässä, että ne on ihan ok. Okay. Teitä kenties pelottaa. Osaatteko sittenkään maksaa veroja oikein? Ei huolta. Nimittäin tästäkin aiheesta meidän ihana kaupallinen yhteistyökumppani Sorter on tehnyt blogin. Käykää lukemassa se. Ei nyt. Heti tämän jakson jälkeen. Linkki löytyy jakson kuvauksesta. Tämä oli mainos. Ja takaisin jakson pari. Se varmaan tiedätte varmaan suurissa kuuntelijoista, että kun verojen periaatteessa kahdenlaisia, että on niin kuin välittömiä ja sitten on välillisiä veroja. Esimerkiksi tuloverot on välittömiä veroja ja sitten kulutusverot, kuten vaikka joku arvonlisävero ja vaikka joku tupakkavero, niin on välillisiä veroja. Ja Suomen verotuksen painopistettä on ilmeisesti 1990-luvun lähtien siirretty tuloverotuksesta sitten taas niin kuin kulutuksen verotukseen. Niin miksi sitä on painotettu tällä tavalla? No siinä on tietenkin se tuloverotuspuoli, niin jos
niin kuin mainitsisi, että kannustetaan siihen työntekoon. Joku voi olla sitä mieltä, että se ei nyt kauhean kannustavaa ole, mutta sehän siellä on niin kuin tarjotus, että se työntekeminen on kannattavaa. Ja sitten taas kulutuspuolella, että jos siellä veroaste nousee, niin se on vähän susta itsestä kiinni, että kuinka paljon sä kulutat, että halutaan sitä. Nythän tietenkin, jos miettii nykyaikaa, niin kaikki kuluttaminen on myös tämmöinen ympäristöteko tai toisinpäin, niin sitä ohjataan sillä, että se työn kannustaminen ja sitten taas niin kuin kulutuksen omaehtoinen vaikutus, niin se siellä on taustalla. Miten toi balanssi just nykypäivänä, sä mainitsit, että jossain muissa maissa, en muista sanoitko jotain tiettyä, niin on ollut tämä kulutusverotus niin kuin korkeampaa just Suomeen verrattuna, mutta miten jos tämän hetkistä lähtee katsoa, niin ollaanko me edelleen sitten, niin että meillä on matalampi suhteessa tämä kuluttamisen verotus ja pitäisikö sitä sitten entisestään vielä vähän nostaa, niin kuin tämä linja nyt on ollut? No en mä nyt tiedä, onko se matalampi, jos miettii ennen vaaleja näitä Hesarinkin kirjoituksia, niin kyllähän me siellä aika korkean veroasteen maana ollaan. Mutta tässä pitää aina niin kuin muistaa se, että kun veroista puhutaan, niin ei pitäisi puhua vain toisesta puolesta, vaan sitä, mitä sillä verolla kustannetaan. Ja näitä pitäisi katsoa niin kuin yhdessä. Että on helppo sanoa, että laskekaa veroja. Sitten heti pitää kysyä, että mistä sä haluat niin kuin palveluista luopua. Niin, meinasin siis lähinnä tätä balanssia siinä niin kuin kulutuksen vero ja sitten se työstä saatava verotus, niin missä niin kuin näillä tämän tasapainonkaan ollaan suhteessa sit muihin kyllä maihin. Me, niin kyllä hetken. Me niin kuin siellä korkeammalla asteella ollaan, mutta tämä oli jännä. Me oltiin tuossa Kreikassa EU-kokouksessa, niin tämä on aikamoinen kulttuuriero myös siinä mielessä, että jos mietit Italiaa ja Kreikkaa ja näitä, ne on aina ollut niin kuin vallottajien alaisuudessa. Eli siellä on aina ollut joku Rooma tai mikä tahansa sitten, niin se on se kansa oppinut siihen, että ne vallottajat niin kuin käärii vaan rahat itselleen. Eli siellä on tullut niin kuin tämmöinen asenne siihen verottamiseen, että sitä pyritään välttelemään kaikin keinoin. Okay. Ja siksi se niin kuin semmoisen niin kuin tuloveron kerääminen voi olla niin kuin tämmöinen kulttuurinenkin asia. Täällä Suomessa ollaan niin kuin luotetaan viranomaisiin paljon enemmän ja nähdään, että se käytetään niin kuin yhteiskunnan hyväksi. Taas tuolla Välimäärin maissa se on aina nähty, että se vauraus kerätään ja käytetään jonkun muun hyväksi kuin meidän, niin tässä on vähän tämmöinenkin ero. Yeah. Ero sitten tulee. Ja jos katsotaan, niin meillähän esimerkiksi käteisen määrä on aivan niin kuin minimissään tällä hetkellä. Mutta kun sä menet noihin Välimeren maihin, niin eihän siellä välttämättä pankkikortti edes käy, vaan se pitää maksaa käteisellä. Ja se käteinen on aina niin kuin vero tämmöisen vajeen kannalta niin kuin riski. Silloin niin, kun se on sähköisenä, niin se on aina niin kuin helpompi hallita. Niin, toihan on ollut varmaan loistavaa, että niin kuin maksuliikenne on nykyään tosi digitalisoitunut, tai että musta tuntuu, että sen niin kuin muovinen korttikin alkaa olla semmoinen boomereiden juttu, että nykyään maksetaan niin kuin kellolla. No, aarnikellolle ei voi maksaa, vaikka se onkin muuten tosi tyylikäs, mutta kännykällä ja kellolla ja sormuksilla. Ja mä luin, että mun mielestä Suomessa on semmoisia, että pystyy niin kuin mikrosirun nykyään laittamaan ihon alle ja pystyy niin kuin käytännössä niin kuin ihon alaisella mikrosirulla maksamaan nykyään. Kyllä. Et niinku varmaan verotuksen kannalta niinku hyvä juttu. No silloin, kun se on digitaalisena, niin se on niinku aina mahdollista se tieto saada. Tämä nyt ei ole tietenkään kannustus käteisen käyttöön sitten, vaan mutta meillähän käteessä sitten on jo kauan sitten, olikohan se 90-luvulla tai 2000-luvun alussa, niin Suomi oli ainoa maa, jossa rupesi käteisautomaattien määrä vähenee. Muualla se oli kasvussa, niin täällä rupesi niinku vähenee. Okei. Okay. Jos miettii vielä niinku painotusta ja sanoit, että se on siirretty tai se on niinku painotettu tuohon tuloverotuksesta kulutuksen verotukseen, vähän niinku kannustetaan työntekoa ja varmaan halutaan, että niinku se vie talouskasvua eteenpäin ja semmoisia, mutta me itse asiassa taidettiin justiin sen Vesa Puttosen kanssa lähipäivinä nauhoiteltiin ja puhuttiin siitä, että 2008 vuodesta 2021 vuoteen niinku Suomen BKT ei ollut kasvanut ollenkaan, niin onko tavallaan sit se ollut semmoista talouskasvua oikeasti tukeva päätös, vai onko siinä ollut sitten vaan, että se on ollut niinku muiden tekijöiden syy? Tai? Niin, no tietenkin täytyy sanoa, että kyllähän tuloverotus aika korkea on Suomessa vieläkin. Eihän se sinänsä ole mitenkään niinku matala. Tässä on tietenkin, yksi on tämä Nokian häipyminen markkinoilta aika merkittävä asia. Silloin kun Nokia oli voimissaan, niin sehän veti tätä Suomea. Ja sitten kun Nokia niinku lakkasi olemasta suuruuden päivillä, niin sittenpä ei ole tullutkaan aiempaa. Ennen Nokiaa meillä oli metsäteollisuus. Sitten tuli Nokia ja Nokian jälkeen ollut vähän tyhjää. Kyllä. Tyhjää tässä, että tämä on pieni maa, me ollaan vientivetoinen maa, niin tämä on ollut vähän vaikeaa tämä niin kuin löytää. Ruotsissa on taas sitten aika paljon pääomaa ja kaivosteollisuutta ja tuommoista, jotka vetää tosi hyvin. Että
me ollaan jääty vähän tähän niin Nokian jälkeiseen aikaan tässä. Niin, kyllä. Hei sinä, tykkäätkö osakepoiminnasta? Nyt on sinulle hyvä mainos. Meillä nimittäin tulee ekstra Tämä on mainoskatko. Mutta on meidän oma mainoskatko, joten tätä kannattaa skippaa. Nimittäin osakepoimien unelma, sijoituskästi ekstra Heikki Keskivälin kanssa on nyt saapunut tänne. Jos sä tykkäät osakepoiminnasta, ylipäätänsä sijoittamisesta, niin nytten alkaa joka viikkoinen noin parikymmentä minuuttia pitkä sarja, jossa me puhutaan osakepoiminnasta, me käsitellään siellä vaikka tilinpäätöstä, osakkeet vs. rahastot, tämmöisiä aidosti osakepoimijalle kiinnostavia aiheita. Kyllä. Tarkemmin. Aiheet on helposti lähestyttäviä, mutta tullaan menee pikkuhiljaa tämän verran syvemmälle osakepoimintaa, jotta susta tulee timanttikäsi, niin kuin Kevinistä. Tai Teemusta, tai erityisesti Heikki Keskivälistä, ja Heikki on vielä meitäkin paljon kokeneempi ja osaavampi sijoittaja. Mutta kästi et Keskiväli. Käykää tsekkaamassa. Ja nyt takaisin jakson pariin. Mitä sä sanoisit sit, jos me mietitään nyt segmenttinä niin kuin sijoittamisen verotusta ja pääomatuloverotusta, niin onko se sun mielestä minkälaisella tasolla meillä Suomessa? No, tässä pitää ottaa taas tämä 1990-luku, jolloin tätä ansiotuloverotusta ja sijoittamisverotusta erotettiin, että sehän on niin kuin tuloverotusta voisi olla kokonaisuutena, mutta ne erotettiin, että sijoittamista tavallaan vietiin pääomaverotukseen, tai ei tavallaan, vaan vietiin pääomaverotuksen suuntaan, ja sitten tämä ansiotuloverotus oli progressiivinen. Mm. Ja mä en nyt ihan tarkkaan tiedä, missä se raja-arvo menee, mutta alle 100 000 vuosituloilla sun kannattaa jo ottaa pääomatuloina se, että jos haluat sitä veroastetta optimoida, jotka pystyy. Eli siinä mielessä se sijoittamista niin kuin suositaan, mutta sitä mä en tiedä, että miten sijoittamisen tai pääomaverotuksen niin kuin tasoon verrattuna muihin maihin. Mulla ei ole siitä käsitystä kyllä. Joo, kai se on ihan, se on vissiin vähän kilpailukykyisempi kuin sit se tuloverotus. Näin mä ainakin muistelisin. Uskot sä, että tällä olisi kansantaloudellisia merkityksiä, jos laskettaisiin tai nostettaisiin nyt sitten sijoittamisen verotusta? Tuo on semmoinen kysymys, että mä en kyllä osaa vastata. Mä väitän, että Suomessa aika harva, joka osaa tuohon vastata. Että varmasti on harva. Tai mä veikkaan, että sitä enemmänkin on niitä, ketkä luulee tietävänsä. Niin sanotaan, että siellä on myös tämmöisiä arvolatauksia ja ideologioita, mutta jotka oikeasti voi sen systeemimallinnuksen tehdä ja laskea, niin niitä ei kyllä ole montaa. Joo, tuo oli itse asiassa hyvä pointti, että aika paljon just verotukseenkin liittyvässä keskustelussa, ja sitten se menee usein myös niin kuin tosi poliittiseksi ja talouspoliittiseksi, niin on tosi paljon arvolatausta ja niin kuin ideologista keskustelua, ja musta tuntuu, että harva on pysähtynyt katsoa, että mikä olisi vaikka niin kuin lukujen valossa se optimaalisin ratkaisu, vaan niin kuin, että siinä on paljon semmoista, että joko se tulee sieltä niin kuin vasemmistoideologiasta, vähän niin kuin semmoista empatiasta ja sieltä, että halutaan niin kuin jakaa se yhteinen hyvä, tai sitten jostain oikeistoideologiasta silleen, että niin kuin pitää mennä perkele töihin ja niin kuin, että hirveän moni ei varmaan ole niin kuin pysähtynyt ja miettii, että mikä on aidosti se niin kuin fiksuin tapa tehdä niin kuin asioita. Joo. Siinä ei taida olla itse sellaista yhtä totuutta, kun kuuntelee näitä tutkijoitakin, niin siellä on hyvin erinäköisiä näkemyksiä. Että se on kyllä tosi vaikea aihe ja siihen vaikuttaa sitten kaikki muukin suhdanteet ja muut tilanteet tuossa, niin ei ole helppo yhtälö kyllä. Ei missään nimessä. Me jonkin verran ollaan törmätty, kun tälle sijoituskenne sattumoisin pyöritään Teemun kanssa, niin että ollaan puhuttu niin kuin osakesäästö eli 2.0, ja se nyt varmaan on suuressa skaalassa silleen, ei niin kuin talouden kannalta merkittävä juttu ehkä, mutta onko se tutustunut tähän silleen, että se osakesäästötilin vähän niin kuin verokuori laajennettaisiin esimerkiksi, että siinä ei olisi mitään kattoa, niin miltä tuommoinen idea niin kuulostaa sun mielestä? Se on ihan taas, tämä mun vakiovastaus ihan poliittinen päätös sitten, että kyllä. Se on nyt 50 000, kun se on se raja, niin aiemminhan sitä ei ollut. Että kyllähän se niin mahdollistaa sitten semmoisen joustavan sijoittamisen, että aika monella se taitaa olla käytössä. Käytössä että niin se on olemassa ollut kannustanut. Niin kuin mä sanoin, että nämä on näitä asioita, joita pitäisi vähän mallintaa ennen kuin uskaltaa sanoa mitään. Niin, se on ihan totta, mutta mä vaan mietin, kun usein käytetään vasta-argumenttina, että no, mutta sitten ei saada veroja, niin jotenkin kiinnostaisi kuulla niin kuin sun näkökulmasta, että niin kuin menetetäänkö me sitten ne niin kuin verot vai miten se hoidetaan? Jossain vaiheessa varmaan tulee tämäkin eteen, että se on ihan sama, kun puhutaan näiden yritysten kokoluokasta, että milloin tulee rajata arvonlisävelvollinen ja milloin ei, niin sehän on monessa maassa paljon korkeampi se raja mitä täällä on. Ja
jossain, niin jossain se raja tulee aina vastaan. Tuohon mä en osaa kyllä sanoa. Että. Joo. Mä vähän katoin tota sun Twitteriä, linkkaria ja tämmöisiä, mitä kaikkea tutkimuksia sun muita juttuja sieltä löytyy. Ja yksi tämmöinen mun mielestä ihan kiinnostava niin oli, että Verohallinto oli tehnyt tutkimuksen, jossa oli tehty tämmöinen väite, että verojen kerääminen on tärkeää, koska siten voidaan ylläpitää hyvinvointivaltiota. Ja sen tutkimuksen perusteella niin 91% oli samaa mieltä, joka äkkiseltään kuulostaa paljolta, mutta sitten mä aloin miettimään, että miten se toinen 9%, ketkä ei ole samaa mieltä, niin mitä sä niille 9% sanoisit? No siellä on tietenkin todella paljon eri lailla ajattelevia ihmisiä, mutta noin yleisesti jos ottaa sillä lailla, että siellä niin kuin nähdään, että se veronmaksu ei välttämättä maistu, sanotaan nyt näin, niin kuin mä sanoin, näitä pitää aina miettiä niin kuin sillä lailla, toisaalta ne verot ja toisaalta ne palvelut. Ja kyllä jos miettii, niin suuri osa meidän verokertymästä menee sosiaali- ja terveydenhuoltoon, koulutukseen, maanpuolustukseen. No maanpuolustus ei niin iso ole, mutta nämä koulutus, sosiaali- ja terveydenhuolto, nämä on niin kuin ne isoimmat. Ja meidän pitää niin kuin miettiä, että mikä on se niin kuin vaihtoehtomalli. Aika monesti mulle tullaan sanomaan, että verot pitäisi niin kuin laskea ihan minimiinsä. Mä oon sanonut, että mulla on ihan sama, mikä se veroprosentti on. Mutta pitää miettiä sitä yhteiskuntamallia, että jos sä reissaat tuolla Etelä-Afrikassa, Keniassa, Argentiinassa, noissa maissa, niin siellä ne hyvätuloiset joutuu asumaan niin kuin aitojen sisällä vartioituna. Täällä Suomessa pääministeri voi mennä tuohon bailaamaan tuohon, mikä se on tuo Suvi Lahti tuossa, ilman henkivartioita. Kysymys, että minkälaisen yhteiskuntamallin sä haluat. Jossain varmaan menee se raja, että mikä on se niin kuin veroaste versus palvelut. Mutta sitten jos mennään taas tähän koulutukseen, jos miettii meikäläistä, niin mä oon niin sanotusti duunariperheen poika. Jos koulutus olisi pitänyt maksaa itse, niin mä olisin todennäköisesti metsuri tai ajelisin jotain paperikonetta. Se olisi niin kuin maksimikoulutus, mihin mä pystyisin. Yeah. Eli mä näen kyllä, että näin pieni maa kuin Suomi, niin meidän pitää niin kuin siitä aivopotentiaalista saada kaikki irti, mitä on. Ja se koulutus on yksi asia, johon pitää niin kuin satsata. Jos tämä menee siihen, että ne vaan pystyy kouluttautumaan, jolla on varaa, niin mä väitän, että siitä rupeaa käymään niin kuin tosi huonosti. Okay. Ja sitten tämä terveydenhuolto on toinen juttu. Mä jostain Twitteristä luin tämmöiseen keisiin, että siellä oli aika vakava tämmöinen tapahtuma ollut viikonloppuna. Se oli maksanut 133 €. Siihen kaveri vastasi, että vastaava keisi oli Jenkkeissä 9 000. Okay. Eli nämä on vähän näitä asioita, että mitä kannattaa miettiä sitä, sillä niin kuin ehkä 9%, että minkälaisessa maailmassa halutaan asua. Mutta niin kuin mä sanoin tuossa, että työn tekemisen pitäisi olla aina kannattavaa, että siinä menee tietenkin raja. Mutta mitkä on ne yhteiskunnan palvelut, mitä me halutaan ylläpitää, niin ja se yhteiskuntarauha, se on näissä Pohjoismaissa yksi arvo kyllä. Joo, sä mainitsit tuossa, mä unohdin jo mitä termiä sä käytit, mutta jotain niin kuin aivokapasiteettiin liittyvää, niin itse tuolla sattumoisin, kun tässä TikTok-live pyörin, niin joku heitti, että se aivoviennin, tavallaan aivovienti pois Suomesta olisi joku Suomen niin kuin suurin uhka, niin miten tavallaan me voidaan ylläpitää sitä niin kuin talenttia sitten niin kuin joo, Suomessa? Tämäkin on jännä juttu. Mulla on yksi tuttava, joka on kiertänyt, ei ole kovin monta maata maailmassa, missä se ei ole ollut töissä. Okay. Ja hän mulle sanoi aina, kun mä sanoin siitä, että miksi et ole tullut Suomeen, sanoi, että ei tänne voi tulla, kun täällä on niin kovat verot, että ei täällä voi elää. Hänellä on 3 lasta tällä kaverilla. Siinä vaiheessa, kun ne lapset tuli siihen ikään, että piti lähteä yliopistoon, niin kasvaa ja Suomi olikin aika houkutteleva. Hän muutti tänne ja kaikki lapset on kouluttautunut Suomessa. Joo. Koska pelkästään muistaakseni USA:ssa niin 2 lapsen tämmöinen keskikoulu, mikä se on peruskoulu yläasteen tyyppiset lukukausimaksut pyöri 22 000 taalaa vuodessa. Uh-huh. Ja siellähän USA:ssa niin suuri osa perheistä niin kuin säästää siihen, että lapset voi kouluttaa. Kyllä. Eli tähän aivovientiin vähän tämäkin, että täällä aika moni, jotka tulee tänne, niin toteaa, että tämä yhteiskuntamalli on aika hyvä. Sitten loppujen lopuksi, mutta ne tietenkin, jos katsoo vain sitä brutto- ja nettotuloa, niin ottamatta huomioon tätä muuta osuutta, niin sitten ehkä arvottaa muita asioita. Niin, tämä systeemi on hyvä, mutta se ei välttämättä niin kuin optimoi sitä
voisi sanoa, Suomen niin kuin taloudellista intressiä, että meillä on kovimmat osat, jotka lähtee hemmettiin Suomesta, tekee sitä niin kuin aidosti tuottavaa työtä, maksaa valtavista palkoistaan niin kuin verot muualle, ja sitten ne tulee Suomeen ottaa niin kuin se niin kuin kermakuorena sitten se ilmaisen koulutukseen, koska se on se houkutteleva juttu, niin sitten, että miten voiko tämän homman jotenkin tehdä paremmin, ja voiko niin kuin niitä vaikka näitä kansalaisten verorahoja jotenkin allokoida niin kuin tämmöisiin asioihin fiksummin. No, yksi on tietenkin tämä terveydenhoito, minkä mainitsin. Tämä samainen tuttava niin vähän sai terveysoireita tuolla USA:ssa. Hän ei uskaltanut mennä lääkäriin, kun ei tiennyt paljon, kun se maksaa. Tämä on tässä aika paljon semmoisia asioita, joita niin kuin pitää balansoida. Ja nämä niin kuin perusasiat varmaan nousee nyt jatkossa vielä suurempaan. Ja tämä on tietenkin yksi asia, että miten ne tehdään niin kuin mahdollisimman tehokkaasti. Iso maa, pitkä maa, harvaan asuttu maa, niin se asettaa haasteita, väestö vanhenee ja sitten ne vanhukset jää valitettavasti niille alueille, jossa niitä palveluita on vähän vähemmän. On tässä kyllä isoja haasteita, että varmaan joudutaan priorisoimaan jatkossa aika paljonkin. Mutta ehkä tämä hyvinvointi on lopulta se syy, vaikka me aina nauraskellaan sille, että Suomi on oikeasti maailman onnellisin maa taas kerran, mutta sitten se, että jos mä lähden Jenkkeihin lomalle, niin kyllä se oikeasti pelkää tosi paljon, että jos siellä käy jotain, ei tiedä yhtään, mitä se tapahtuu. Saatika sitten, jos lähtee niin kuin itse ilman sellaista hirveä tukiverkostoa isoa firmaa, vaikka tekee töitä jonnekin ulkomaille, niin kyllä siellä sitten vähän enemmän jo jännittääkin se, että mitä jos jää jotkut verot maksamatta kuin Suomessa. Joo, se on niin kuin tosi, ei täällä Suomessa nyt ihan hirveästi sitten siihen verrattuna tarvii stressata oikein mistä. No mulle tuli tuossa muutama vuosi sitten yksi tuttava muutti USA:han ja oli konsulttiyrityksessä, niin se laittoi kuvan paikallisen niin kuin veroilmoituksen. Se oli tuommoinen nippu paperia pöydällä ja sanoi, että tämän verran pitää veroilmoitukseen laittaa liitteitä. Sanoi, että ei ihan tajunnutkaan, että tämä on näin vaikeaa. Ja Saksahan on hyvä esimerkki siitä, että sä et suunnilleen selviä siitä veroilmoituksesta ilman juristiapua. Okay. Mutta kyllä täällä on niin aika paljon asioita, joita me ei niin kuin huomata tällain niin kuin normisti. Mutta tietenkin, jos sulla on tulot sitä luokkaa, että sä voit maksaa kaikesta, niin silloin se on vähän eri tilanne. Mutta sitten, niin kuin mä sanoin, niin sitten se on hyvin äkkiä olla siinä yhteiskuntamallissa, että ne rikkaat on aitojen sisällä ja muut kulkee vapaana. Ja en mä semmoisessa ainakaan haluaisi asua. Toki Pohjoismaissa ei semmoista olekaan. Islanti muuten teki semmoisen tempu, että ne laittoi paikalliseen omaan veroon napin, että katso mihin sinun verovarasi käytetään. Okei. Siellä näki sen, niin kuin, kun osahan tätä kunnallisveropuolta, että ne näki suoraan, että jos asut tällä alueella, esimerkiksi tämän alueen teistöjä on korjattu näin paljon tänä vuonna, niin teki tämmöisen sovelluksen. Tämä on aika hauska. Toi voi ehkä nostaa joidenkin sit veronmaksumotivaatiota. Joo, kyllä. Et siinä, mä musta, kuka sanoi, olisiko meidän jaksossa, olisiko Jari Sarasvuoti joku sanoi, että et mä rakastan veroja. Haluaa maksaa enemmän veroja, mutta niin nimenomaan euroja ja prosentteja. Joo. Se tulee tähän että mikä on se kipukynnys sitten haluaako euroja vai prosentteja. Niin, kyllä. Just näin. Nyt aletaan olla jakson aivan lopussa, koska meillä on jäljellä enää klassikkokysymys. Täysin epärelevantti klassikkokysymys. Paitsi, että nyt me ollaan vähän puhuttu kryptovaluuttien verotuksesta, niin siitä ehkä sellaisella niin kuin hyvin kapealla aasinsillalla päästään. Eli mikä on sun mielipide kryptovaluutoista? Mulla on oikeastaan kaksi puolta tästä. Toinen on tämä sijoittaminen, mikä on teillä selvästi teemana tässä, että mulla on ihan sama, mihin ihmiset pistää rahansa, kunhan muistaa maksaa tuloista verot ja sinänsä se kryptovaluutta ja niin kuin taas mekanismin ymmärtäminen on vähän hämärää mutta tiedän tuttujakin, jotka on tehnyt ihan hyvän tilin sieltä. Joo. Mutta enemmän mä seuraan ehkä kryptovaluutta ja ne ammattini puolesta tällä, että niiden maksuvälineenä toimimista. Okay. Että jos krypto, sä mainitsis, että voi kellolla maksaa, ja seuraava askel, että jos sä otkin kryptoina maksat sen, niin jos tää rupeaa ohittamaan tämän niin kuin pankkijärjestelmän, niin se aiheuttaa niin kuin aika isoja haasteita verohallinnolle, koska yhtäkkiä tulee niin kuin paljon valuuttoja uusia peliä, jotka ei olekaan pankkijärjestelmän sisällä, ja toisaalta se aiheuttaa pankeille todella suuren niin kuin haasteen. Ja pankithan on nyt jo pitkään niin kuin kamppailut tätä kryptomaailmaa vastaan, että tämä on niin kuin aivan uusi maailmankuva, jos meillä tuleekin kryptot
niin kuin toiseksi valuutaksi, oli ne sitten virallisia tai ei, mutta käytetään maksuvaluuttoina, niin me palataan vähän siihen maailmaan, joka oli ennen euroja. Joo. Että tämä on niin kuin mielenkiintoinen mun mielestä. Kyllä, mutta tämä pitää vielä haastaa tähän, että mun mielestä kryptojen verotuksessa ainakin joskus on ollut tällaisia niin kuin ongelmia, että ne on ollut vähän niin kuin jopa kovemmin verotettuja. Et esimerkiksi jos sä ostat nyt bitcoinilla, sä mieltäisit sä valuutaksi, ostat sillä jotain, niin heti kun sä oot ostanut sen, niin jos se arvo on muuttunut, niin sä joudut maksaa siitä verot. Kun tällaistähän ei niin kuin perinteisessä valuutassa, kukaanhan ei anna sulle verovähennystä, jos, sä, niin kuin, jos se euro on inflatoitunut. Mä en ole kryptosijoittamisen asiantuntija, mutta muistan tästä keskustelleen niin aika paljon tuolla meillä, että sehän on niin kuin tällä hetkellä sijoitusinstrumentti, tuo krypto, ja joo, kaikesta voitosta pitää maksaa veroa, mutta se on pääomavero. Tosi siitä saa sitten vähentää niin kuin myös ne siihen menneet kulut, että ei sitten sen enempää makseta, mutta se kynnys on vaan eri sitten siinä. Joo, oliko näin, nyt ei ole välttämättä faktaa, joten mua ei kannata ottaa niin tosissaan, mutta sä voit ehkä vahvistaa, onko niin, että oliko kryptoissa myyntitappioista ollenkaan, onko ne vähennyskelpoisia? No sä voit sen hankintamenon vähentää siitä voitosta, mutta tappioitahan sä et voi, tappiot menee niin kuin muissakin sijoituksissa. Mun muistin mukaan. Tästä kanssa pitää laittaa nyt tämmöinen disclaimer. Niin, mutta jos mä sijoitan tonnia ja mä otan ulos 500, eli mä hävisin 500 euroa, niin saanko mä vähentää ne pääomatuloverotuksesta tappiot? Osakkeissahan mä voin tehdä. Jos on niin, samanlainen malli siinä mun mielestä kuin osakkeissakin. No niin. Sitten se palautusta sä et saa, jos se menee miinukselle. Okei. Sitten jos mietitään tavallaan, että kun sä pystyt seurata tätä tavallaan myös tämmöistä niin kuin korkeamman tason niin kuin järjestelmää verohallinnosta käsin, niin mitä potentiaalia sä näet kryptoille mahdollisena vaihdannan välineenä joskus niin kuin kaukana tulevaisuudessa? Siis, että se olisi tämmöinen virallinen valuutta. Niin, onko se sun mielestä mitenkään realistista? On se realistista, ja siitä itse asiassa 6 vuotta sitten puhuttiin ihan vakavastikin. Mutta sitten siinä tuli selvästi tämmöinen vähän niin kuin valtioiden vastaisku siihen, että ne rupesi niin kuin toimiin, että enää ei kävisi. Ja se on vähän se puhe on nyt laantunut. Sitä mä en osaa sanoa, että tuleeko se niin kuin uudelleen nousemaan. Näissähän yleensä menee tämä hype cycle tulee, että ensin löytetään paljon, sitten se menee ja sitten nousee taas, että se jää nähtäväksi. Mutta silloin puhuttiin ihan vakavasti siitä, että sitä tulee niin kuin varten otettava maksuväline. Silloin 6-7 vuotta sitten, mutta nyt se on, valtiot on lähtenyt aika voimakkaasti sitä ja pankkimaailma sitä niin, kuin, niin sanotusti ehkäisemään, koska pankeillehan tämä on niin kuin aika iso juttu, jos näin kävisi. Niin, kyllä se niin kuin pankkeja ja sitten myös niin kuin keskuspankkien, ainakin niin kuin mietitään, että se haastaisi keskuspankkien tämmöistä niin kuin niskautetta, mikä niillä on tällä hetkellä taloudesta. Se muuttaisi tämän niin kuin talouden pelikentän ihan täysin. Että kyllä. Mutta en mä osaa sanoa, että miten tässä kehitys tulee, että, mutta kyllä me sitä seurataan tuolla, että tuleeko näin käymään. Just näin. Jäädään mielenkiinnolla seuraamaan ja jakso alkaa nyt lähestyä viimeistä loppuansa ja tässä kohtaa pitää Markku kiittää sua vierailusta. Tämä oli tosi mielenkiintoista kuulla vähän tälleen niin kuin sun näkövinkkelistä näitä asioita. Tehtiin verottamisesta. Toivottavasti mielenkiintoista tänään. Voiko verotus olla seksikästä? Tämä on aika mielenkiintoista ja moni syistä sinänsä, mutta tietenkin aihe sinänsä on aika tylsä muuten. Kyllä. Kerro ihmeessä, että missä sua voi seurata. Twitterissä ainakin oot jollekin. Twitterissä ja linkkarissa mä oon noin feisimmäinen oppi. Lähtenyt seikkaan. Etkö TikTokia myöskään? No TikTokissa saatan joskus vilahdella, mutta en niin hirveän paljon siellä. Joo, mutta teetkö omia videoita? En mä niitä. Sanotaan näin, että mä oon niin hemmetin kömpelöitä, että mä oon lähtenyt niitä julkaisemaan. Ootko esiintynyt siellä verohallinnon TikTokissa? Jos et voi, niin voisitko esiintyä? Olen pari kertaa vilahtanut sanotaan, mutta varsinaisesti en ole esiintynyt, mutta ihan sillä pari kertaa muistaakseni on käynyt. Sun täytyy ottaa sinne pientä visiittiä. Joo, sanotaan, että mä olen yhtä taitava näyttelijä, kun Kaikkonen oli tanssimaan. Niin no niin. Joo, mutta Markku, kiitos ja kuuntelijat, kiitos, että katsoitte ja kuuntelitte tänne asti. Ja jos olette jaksanut katsoa, niin muistakaa tykätä ja seurata meidän kanavaa ja antaa Spotifysta niitä tähtiä. Se oikeasti jeesaa meitä tosi paljon. Kyllä, mutta se on tällä erää. Kiitos kaikille ja se on morjens. Se on moro. Kiitos.